ja vastassa Juha Mäkisaari tehokkaalla 2002 Bemarilla. Bemarihan lähtee kun nappi housusta, aika 8.65, Fiestalle 9.18. Reaktioajat Pasi Lehdolle 0.54, Juha Mäkisaari ottaa punavalon, aika painuu sen verran punaisen puolelle, että aika tuulikasta kalustoa radalla vasemmalla. Marko Vanhamäki aadetulla Tokkinaarastilla ja vastaan tulee sitten tätä tämmöstä edustuskalustoa eli Petri Plosilla tuolla hienolla Rolls-Roycella ja kuten kaikki voivat huomata, niin ahdettuun voimaan luottaa tuo Rollsikin. Auto on kyllä kuin karamelli. Ja nyt sitten katsotaan mitenkä Rolls hyvin näyttää pakenevan. Reaktiot Vanhamäki 0.53, Plosilla reilu sekunti. Ajat Vanhamäki 7.22 ja Roussi näyttää ja Roussi saa totuuden mukaan on aina tehoa riittävästi. Tuossa Roussilla. Reaktio Kauppila 0.60, Kankari 0.31, ehkä punavalot kunnossa. Tartti kyllä poistuu aika vihaiseen, se kertoo myös aika. Ajat Vuorinen 6.86, Saari 8.01, eli siinä nyt ei Saari ihan täyttä päässyt tuota lähteä vetämään, mutta tietysti päivän ensimmäinen lähtö on ihan ja sitten ei riitä pito, joo. Reaktiotopparille 1.06, Vahtarille 0.67 ja kyllä siinä huomaa kuinka tuossa AMX:stä lisää eteenpäin. Iivonen 0.88, Korvette vie lähdön ajalla 7.43, Visulalla 9.08. Kumpikaan ei nyt ihan päivän paremmin. Heikkilä Audiolle tohtuu reaktio 0.52. Sitten katsotaan loppuajat. Audio 7.40, Pasi Heikkilä. Reaktioon sitten loppuajat. Järvistö 6.62, Juha Peri. Siitä lähtee kyllä Juha viivalta, Sähäkämmin reaktio 0.69, Jarkolle 0.88 ja aika Juha Lehtiö 6.18, Jarkko 6.38. Eli varsin nopeat laitteet siis kyseessä. Siitä lähtee rivaisesti molemmat matkaan. Sampokoski ottaa 0.58 reaktion, Mantalle 0.89. Ja ajat
Sampokoski 946 ja Manta tuntuu olevan kyllä sitten vuoroon yksi. Tuntuu liukkaalta vielä suojamattaa 082 reaktio 60 jalkainen 171. Lindbergin reaktio on hyvä 052. Ajat kovempaa kuin mitä oli edellinen paras aika. Aika hienosti kyllä tuon kamera kulkee. Reaktio 058, Oraselle reaktio 062 ja loppuaika 937. Tiukka lähtö varmasti tulossa. Kyllä siellä Toni Vahkara varmasti haluaa näyttää Kamaron kulkuhaluja. Ja loppuajat Vahkara 7. Hollander kiittää Veimaksilla, minkä sielu sietää. Sitten siirrytään, kiitos herran nimikin selvinnyt, eli kyseessähän on ET-Bracket-ryhmää ajava Mikko Latvala. Ajat Peri 658, Latvala 714. Heikkilä 058 reaktio, Järvistö vielä liukkaampi 056, aika Järvistölle 651, tasaista työtä. Suoveri tykittää. Sitten puhuu. Mikko Latvala. Molemmat veti niin kovaa, ettei edes aikoja tullut tauluun. Startilla saa tähän Gajalini Saari 6. Hyvää, lähtee aiemmin. Mitä Saari? Kohtuuheikot reaktiot molemmilla 09 alkuista reaktiota pukkaa. Voittaja on Mika Saari ajalla 640. Latvala sortuu Klovereiden voimaa tässäkin lähdössä. Vanhanajan Gajalin 712 Viivasella 735. Eli vähän siinä torvetta saa sitten. Reaktiossa on hengittävä ainoa nyt ratkaistaan oikeasti ajalla tämä homma. Vanhamäki 728, Iivonen 749 ja voittaja on Marko Vanhamäki. Siitä finaalipaikka lohkeaa.
itselleen 0472 reaktion, mikä tarkoittaa sitä, että tuo ikävä punainen lamppu syttyy tuohon joulukuuseen ja siinä vaiheessa monesti kilpailija myös itsekin se tuossa huomaa. Dialin reaktioaika ja kyllä voittaja on Juha Mäkisaari. Hienosti niin lähtee myös nyt viivalta. Aika 6.46, loppunopeus 175 kilometriä tunnissa. Ja tässä vaiheessa sitten vuoron eteen bracket-ryhmän finaali. Vanhemminkin ottaa maidin 0508 reaktion ja Saari kyllä tulee takaa todella lujaa, mutta kuinka käy? Kyllä siinä niin käy, että Marko Vanhamäki tuon homman kotiin vie. Diali Järvistä 645. Järvistä vie reaktiot hieman kotiin päin, mutta ajat Järvistä 662, Iivonen 747, voittaja on tästä lähdöstä Pasi Järvistö. Vastakkain Juha Peri, Tevi Kakkosella ja Kuukkaa tulee olemaan Juha Mäkisaari. Reaktiossa ei suurta eroa ole, nyt katsotaan sitten kummalla voima puhuu. Ajat Juha Peri 645, mutta Juha Mäkisaari ajaa kovemman ajan, mutta häviää kaavioraketasta johtuva sooli ja siellä sitten Timo Soijanen järjestää yleisölle vähän hauskaa, tuo hienoa kumiin lämmitystä oikein niin kuin sitten urakkapelillä. Tämä on sitä, mitä tänne yleisö on tullut katsomaan, hienoa. Timo Soijanen vanha tukevina kuskina kyllä tietää, miten viihdytetään yleisöä. Ja totta varmasti mies viihtyy myös itse, kun huomaa, että kyllä nyt voima puhuu. Aika 6.76, loppunopeus 178 kilometriä tunnissa. Ja siitä sitten Suojanenkin pokaalikanssa. Suoritus sitten Jumipro Raikeanään. Myös Stageen. Kuusi käynnistyy. Hieman parempi reaktio Porrilla, saako kiinni? Nyt kyllä saa painaa täyttä. Kyllä muuten ajo Porrihin 7.053, mutta niin ajoi myös Kaisla 10.14, mutta homman hoitaa kotiin. Tero Porri! Voitti heti jo toisessa ajamassaan kilpailussa. Hieno suoritus nuorelta mieheltä. Todellakin tollasen Junnu Pro-pyörä käskeminen. Kyllä se nyt vähän kulmaa vaatii tuokin kuitenkin. Petras touhua ja näin ollen Kaislalle kakkospytty. Taas vähän hikkaa tohon viivalle. Mutta sitten laulaa. Aika 6.45, loppunut 191 kilometriä tunnissa. 6.30 eli puolisekkaan siinä Niki saa eteen. Tässä tulee jännitys myös siitä, että kuinka käytössä tappiin yhteistilanteessa. Kestää tähän vuoden jotain sillä, että mikä kuinka käydään kolmospaikalla. Stageissa syttyy
mutta Suokas ampuu perään paremmilla reaktioilla ja menee tiukalle. Voittaja on Toni Suokas ajalla 6.43 ja siinä Suokas vei tämän homman reaktioilla. Niki Kuivakangas ajaa 6.82 aivan tuohon dialiin juureen, mutta